Hyvää iltaa Turku TV:stä. Turkulaiset kodit ovat osoittautuneet taiteen aareaitoiksi. Kymmenistä miljoonista markoista vakuutettu, kodeista kerätty näyttely avataan Rettikin palatsissa torstaina. Päihdeongelmien ratkaisemiseksi tarvittaisiin kunnilta toimia erityisesti asuntoolojen ja kuntoutuksen järjestämisessä. Down by the Laituri-festivaali kerää kansaa jo neljännen kerran. Nyt on tavoitteena tehdä vähän voittoakin. Vaali käynnistyy Turun kaupunkikuvassa huomenna. Nyt neljännen kerran järjestettävä viisipäiväinen tapahtuma on tähän mennessä mittavin koitos. Mukana on 120 bändiä 26 eri konserttipaikassa ja runsaasti oheisohjelmaa. Suomen ensimmäinen kaupunkifestivaali näyttääkin vakiinnuttaneen asemansa. No kyllä aivan varmasti on tullut paljon kyselyitä ympäri Suomea, kuten jo viime vuonnakin, mutta nyt niitä on tullut huomattavasti enemmän ympäri maan kysellään, ja mä uskon, että Down by the Laituri on löytänyt tosiaan paikkansa. Mikä on festivaalin taloudellinen tila? No taloudellinen tila on, sanoisin tietysti viime vuonna tuli hivenen takkiin, ja sitä koitetaan myöskin tänä vuonna paikata. Kuinka suuri on kokonaisbudjetti? No kokonaisbudjetti on noin 700 000. Ja siitä nyt tosiaan kaupungin osuus on 14 osa. Ja meillä on pääsponsoreita muutama kappale, joilla katetaan ehkä tollanen, mitäs mä sanoisin, joku neljäsosa. Ja sitten pääsylipputuloilla päästään varmaan sellaiseen nollaan, ja toivon mukaan tänä vuonna saadaan tosiaan vähän voittoakin. Viime vuoden Down by the Laituri veti väkeä noin 30 000 henkeä. Nyt pyritään vähintään samaan. Uutuutena katsojakunnan käytössä on nyt sukkulointiin eli konserttipaikoilla oikeuttava laituripassi. Joo, tällainen megalomaaninen 20 markan hintainen päiväpassi oikeuttaa sitten sisäänpääsyyn kaikkiin muutamia poikkeuksia lukuun ottamatta niin päivätapahtumiin, ravintoloihin ja sitten erinäisiin ulkoilmalavoihin. Tokihan ilman päiväpassiakin voi osallistua. Voihan niin kuin esimerkiksi Porttainen puiston lava on täysin ilmainen ja voihan sitten tietysti sitten ulkoilmaravintolat ulkopuolella seurata. Mutta ajateltiin, että tehdään toinen paketti. Viime kesän festivaaleissa tuollainen yksi muiden yllä oli tuo Trafalgarin meritaistelu tässä joessa. Onko tänä vuonna jotain vastaavia erikoisspesiaalinumeroita? On toki, ja jokeen liittyen tuomiokirkko siltaremontin ohella niin on muun muassa tuomiokirkko urkukonsertti, joka peilataan tavallaan tähän jokeen. Eli urkumusiikkia kuuluu ulkotiloissa, mikä tulee olemaan yksi aivan varmasti yksi festivaalin kiintoisimpia juttuja, ja tietysti sitten muita. Miljoona sade kiertää bussin kanssa, soittaa sieltä ympäri kaupunkia. Niin, musiikki on tietysti keskeisessä osassa tässä festarissa. Tyydyttääkö bändien kirjo tältä vuodelta? No aivan varmasti tyydyttää minua, ja mä uskon, että tyydyttää kaikkia muitakin, koska meillä on noin 120 bändiä ihan laidasta laitaan. Ja konserttipaikkoja on nyt sitten 26 kaikkien aikojen ennätys. Joko on tullut raja vastaan? No en mä usko, että rajaa tulee ikinä vastaan, mutta tietysti se, että jonkunasteinen toimivuus täytyy säilyttää, niin ei sitä voi paisuttaa ihan määrättömästi. Et kyllä mä uskoisin, että nykyinen lavamäärä ja ohjelmamäärä niin alkaa olla siinä oikealla kohdalla, että varmaan näillä linjoilla niin jatketaan. Minkälaista festaria odotat? Koko perheen erittäin aurinkoista ja kaunista festivaalia. Ruissalon Villa Rooman ateljee on avoinna neljättä kesää.